Joo, tuli kipastua postissa tossa äsken ja kahvin keitin lähti roskiin. Johan se 4 vuotta palvelikin. Näköjään ostin sen Gigantista aikanaan. Oli tuolla arvostelusivuilla maininta. Mutta se lähti roskiin. 4 vuotta se palveli. Pannun jätin vielä talta, jos sattuu tarvii. Olihan se samalla. Käytään vähän kaupassa viimeisillä hiluilla. Siinä on joku postipaketti. Kaupasta kävin hakemassa, oli tarjousta. Kivikylän laadukkaat lihatuotteet. Nää on kyllä hyviä lihapyörköitä. Mä nyt tiedän, kun nää niin halpaa. 5:llä sai 2 pakettia. Sitten vähän salaattiakin pitää olla välillä. Ja lisää kinkkumakkaraa. Ihan tällaiset pikkaset täydennykset. On tuolla pakastimessakin jotain vielä. Kohta loppuu taas insuliinitkin muuten. Tuo niitäkin hakea. Jos sieltä taskurahaa tulee tällä viikolla. Sillit rupee kypsymään. Siellä on jo 1 punainen, 2 punaista, 3, 4, 5, 6 punaista, 7, 8, 9. Pikkuhiljaa rupee kypsymään. No vois periaatteessa nuo punaiset kohta ottaa jo talteen ja pistää pakkaseen. Siemenet ottaa pois ja pistää ne pakkaseen. Täällä on hyvä purkki. Tonne mahtuu. Joo, mennään katsomaan mitä posti toi. Joo, täältähän löytyy tällainen HDMI-jakaja. Pitää laittaa tuo tykki tääni. Niin ei tarvitse aina piuhoja irrotella. Saa pleikkarin siihen ja digiboksin tai kuvan. Ei muuta kuin asentamaan. Sehän toimii. Tässäkin on jo katkaisia näköjään. Nyt se pitäisi sammua. No. Noin. Nyt se on PlayStation puolella. Kokeillaan, lähteekö pleikkari päälle. Mistäs täällä on kaukosäätimet taas? Lähteekö pleikkarit päälle? Toimiiko? Mikä tässä puhelin? No niin, lähtihän se päälle. Lähtihän se pleikkari päälle. Tosta vaan katkaisijasta kääntää, niin nyt pitäisi tulla taas digiboksi päälle näin. Ja nyt pitäisi tulla pleikkari päälle. Vähän aikaa kestää näin. Toimii! Siinä on nyt toi jakaja, ne ei tarvi aina ottaa näitä piuhoja irti täältä erikseen. Joo, ei mulla taas muuta. Näihin kuvina tunnelmiin. Hyvää päivän jatkoa.